Ja morjesta vaan kaikille. Se on Max täällä taas. Terve! Ja tänään minulla on teille unboxausvideo. Ja sehän on minulle uusi näppäimistö. Logitechin G105 näppäimistö. Minulla on tämä vanha Logitech, mikä tässä on niin K112. Alkaa olla vähän vanha ja ei oikein pelaamiseen soveltuva, joten nyt ostettiin ihan kunnon gaming keyboard, joka toivottavasti ja pitäisi olla ainakin suhkot hyvä. Ehkä se yksi semmoinen tärkeimmistä ominaisuuksista, minkä takia minä halusin uuden näppäimistön ylipäätänsä, niin on tämä taustavalaisu, LED-valaisu näissä, että näkee missä kaikki näppäimistöt on. Mutta minä siirrän teidät ylös ja siis tavataan kohta. No niin, ja tervetuloa tähän minun sotkuiseen työpöytäni tosiaan tässä. Ja totta kai minä painan sitä ainoa näppäintä, mistä tämä fucking video sammuu, eli Spacea. Mutta tässä tosiaan on tämä minun vanha näppäimistöni. Ja no siis sehän on vanha. Se on muutenkin se on tämmönen pelkkä normaali näppäimistö, jolla kukaan ei tee mitään. Ja siis nyt pitää päivittää, joten siirretään sinut tuonne. Otetaan lapsi tähän esille. Siinä se on ihan nätti, mukava paketti. Siinä näkyy ehkä parhaiten tämä osa tässä sitten mustaa, tämä oikea näppäimistö, tai niin kuin näkyy tämä minkälainen tämä, en tiedä edes mikä tämä tässä on, mutta se näyttää vähän sitä, että minkälainen se on sisältä. Mutta let's open this shit. Kiitos. Tuosta aukaistaan noin ja vetäistään noin. Ja päästään tänne. Ja tadaa, there's my keyboard. Olettekohan te vielä liian kaukana? Tulkaa lähemmäs. Minun haaroja ei tarvitse kuitenkaan katsoa. That's better, I think. Ja tosiaan nätissä paketissa tämmöinen sinertävä paketti. Ja avataan tämäkin. Täällä on näköjään pohjalla libbulabbusia. Kukaan ei tee niillä mitään ohjekirjoja mihinkään. Keyboardin ei tarvitse. Otetaan. Täällä on johtoa. Johtoa on mukavasti kieputeltu. En tiedä näkyykö täältä edes mitään. Minulla on vähän pimeä huono nytten. Otetaan tuo pois. Tuolla laatikolla enää tee mitään. Sitten revitään muovit irti. Muovit irti tuosta noin. Ja here's the näppäimistö. Täällä tämä punainen pohja. Nätti. Ja nämä klipsut on täällä, millä saa tämän tietenkin isoksi. Ja sitten täällä on tämmöiset ihan suhkot. Hyväkokoiset nämä pitopinnat, että se ei lähde luistamaan. Toki näissäkin voisi semmoiset olla, että se ei lähtisi niin helposti luistamaan, mutta ei sen väliä, kyllä se siinä pysyy, on tämä vanhakin pysynyt, eikä siinä mitään luiston estoa ole. Noin. Kyllä se hyvältä tuntuu, ei se tunnu niin kuin, että se lähtisi mihinkään. Äänet. Tämmöiset ovat tässä uudessa ja vanhassa oli. Onko kiva katsoa minun duggaa? Joo, eli ihan aika samanlaiset äänet. Nämä ovat vaan tämmöiset pikkuisen korkeammat. Tämä oli tämmöinen erilainen. Mitenkä sitä nyt sanoo? Erilainen. Tosiaan, tässä on näitä makrokeita 18. Eli onhan niitä 8 kyllä. Eli siis jos haluat pintata jonkun esimerkiksi VASDn esimerkiksi, että se tekee sen yhtä aikaa, niin sitten vaan täältä painat record ja sitten painat, niin se tekee sen silleen, if you know what I mean. Mutta kuitenkin laitetaan tämä kaunokkainen kiinni ja katsotaan minkälainen tässä se värimaailma tulee olemaan. Palaamme kohta, jos saisin pysäytettyä video. No niin, ja näin on asennettu tämä hieno uusi näppäimistö. Ja otetaan teidät alas. Vähäksi aikaa, tulkaa liikkuvaksi kameraksi. No niin. Märistää! No niin, elikkä
Vähän, jos valoa laitetaan tosta vähän valoa. Fuck! Elikkä tässä nää vaspi on niinku tälleen vähän erillisellä merkattu. Ja sitten se on ihan normaali. Siellä on nuo merkinnät, että onko caps lockit ja muut päällä. Ja sitten tässä on ainakin tämä, mitenkä tätä valoa tulee. Ja tosiaan katsotaan minkälaista tässä on. Tässä on pari tämmöistä vaihtoehtoa. Eli tämmönen himmeä, vähän kirkkaampi. Niin, himmeä kirkas, niin sanotusti. Ja se on ihan, mun mielestä tää on tosi hyvän näköinen. Siis nyt tää mun huone ei ole pimeä, mutta niinku, että tälleen niinku selvästi pystyt niinku näkemään nämä. Ja nää tuntuu tosi hyvältä. Nyt mä painelin taas, toivottavasti mikään ei mennyt pilalle videossa. Mutta siinä on Logitechin G100 105. Maksin kiittää kuittaa tältä erää. Me nähdään seuraavassa jaksossa, mitä ikinä kenkään. Tiedä vaikka se on unboxingia tai jotain muuta. Varmaankin miettinyt vähän sen, että aloittaisinko uuden. Ui. Aloittaisinko uuden sarjan tekemistä, koska on huomannut, että niin kun, minun ei kannata periaatteessa tehdä niin kun läpipeluvideoita, koska niitä ei kukaan katso. Niillä on tosi alhaiset, niin kuin mitä mä oon katsonut analystikista ja tälleen, niin niillä on tosi alhaiset tämmöiset niin kuin katsojaluvut, että osa vaan siis todellakaan kukaan, niin kuin moni ei katso niitä. Niin mä oon miettinyt, että mä en ehkä tästä lähtien tee enää mitään läpipeluvideoita, mutta mutta mä veikkaan, että mulla alkaa semmonen uusi sarja, jossa on Maxi testaa. Ja siinä, niin kun mä hommasin PlayStation Plusan, niin mähän saan nyt joka viikko niinku uusia pelejä. Kun siis joka kuukausi uusia pelejä testattavaksi ja niinku pelattavaksi. Niin mä aina teen siitä, niinku mä pelaan ja siitä mä arvioin, että minkälaiset se on. En tiedä. Maxi testaa, pistäkää ihmeessä kommentteja, mitä mieltä olette, kannattaako ruveta tekemään. Ja varmaankin rupean tekemään. Mutta Maxin kiittää kuittaa tältä erää. Me nähdään seuraavassa jaksossa, mitä ikinä teenkään. Se on hienosti. Moi moi!